No niin, ja tervetuloa jakson 7 pariin. Ja on taas tullut kyselyitä, että rengassesonkin kun on päällänsä, että voitko näyttää miten rengas vaihdetaan ja olisiko ketään kukaan voi sen renkaan vaihtaa, että ei onnistu iteltä. Niin tää video on nyt just sulle, katohan tarkkaan. Tässä videossa käydään läpi rapakonnalla renkaan vaihto ja nastarenkaan vaihto siihen vanteelle, mitä kaikkea se vaatii ja mitä hyviä tipsejä siihen kannattaa ottaa huomioon, mitä ei noilta Amerikan videolta löydy. Ei muuta kuin videon pari. No niin, ja hommahan lähtee liikkeelle rengaslukon avaamisella. Pyöritään rengaslukko auki. Ja sen jälkeen mä yleensä aina vähän kostuttelen tuosta paarivedellä tuo ympäryksen. Lähtee tuo paljon paremmin putoamaan tosta ja sitten käännetään rengaslukon kohta tonne painimen alle ja sitten me ruvetaan laittaa siihen noita rautoja. Ja raudathan laitetaan tää puolikaareva pää, tällä otetaan sitten laitetaan päälle ja tällä otetaan pois. Noin. Ja sen verran syvälle, että se napsahtaa sinne tukevasti ja jää tolleen pystyyn. Ja nyrkkisääntönä niin sellainen 10 sentin välein ehkä, no jos laittaa, niin saa semmosen puolikaarta vielä rauvalla, niin se puolikierrosta riittää kyllä hyvin siihen, että se tippuu sitten valkeelta, kun se käännetään toisinpäin tuo rengas. Noin, sitten kun meillä on raudat laitettu siihen, niin mä teen yleensä niin, että mä painan pikkusen polvella täältä vastapuolelta, niin siihen saa paremman napakamman otteen tuohon. Se lähtee vähän tilaa tonne. Sitten vaan lukitsee näitä rautoja tänne toisen käden alle ja siitäpä se lähtee paljon nousemaan. Huomaako se menee ihan noisiksi veltoksi. Sitten kun paljon on nostettu ylös, tämän puolikierroksen verran täältä, niin pyöräytetään vanne ympäri. Ja katsotaan, että se putoo tonne taakse tämän painimen kohdalle. Ja mä laitan myös vielä tälle puolelle kanssa tätä fairivettä. Ja sitten ei muuta kuin vaan lähdetään tosta pudonneen kohdalta niin painelemaan tänne molempiin suuntiin. Ja kun saadaan se ensimmäisen puolen palje putoamaan tuolta alas, niin sitten se käytännössä tippuu jo vanteelta se rengas. Ja tässähän kun on solu, niin ei käytännössä tarvii mitään ilmarengasta varoa, että jääkö se jonnekin väliin. Tietenkään nyt ei kannata hulluna painaa silleen, että menee renkaasta runko rikki, että se on aika tiukka tossa. Jossain vaiheessa tarttuu vähän kiinni, mutta sitten kun se lähtee siitä, niin sitten se käytännössä putoo siitä itsestään. Ja rengaslukon kohtaa liivinen, mikä jää siihen paikalle. Sitten vanteen putsaus ja soluveke vanhasta renkaasta ja sitten ruvetaan painelemaan uutta rengasta tilalle. Ja vannetta voi sen verran putsata, että sinne ei ainakaan mitään hiekkaa tarvi jää tonne solun väliin. Ja kuivuneet vanhat rasvat kanssa lähtee samalla poistosta. Rengaslukossa ei tarvi olla rasvaa, että se saa olla ihan kuiva siitä kohdalta. Noin. Nyt olisi putsattu ja sitten laitetaan tuo solu tuohon toiseen renkaaseen. Ja mä otan solu yleensä pois, niin kaivan tuolla lusikka päällä tuolta
Ja sitten vaan rätti käteen. Rättillä nostaa sen tuolta pois. Pikku orkone on näköjään tullut tuohon jostakin on tää jo semmoisen 60 tuntia ajettukin tää solu, että siinä on pikku vekki, mutta tuo ei haittaa mitään. Siellä se pysyy aloillansa tuolla renkaan sisällä. Mä yleensä putsailen pikkusen tuota solua ja tökkäsen sinne uudet rasvat ja katsoa, että solu näyttää muuten hyvältä, niin ei ole tarpeellista vaihtaa. Solujahan tuossa olisi toisilla vanteilla useampikin kappale ja näitä kuluu semmonen 100 tuntia noin karkeasti, niin ainakin omilla ajoilla niin hyvällä rasvauksella niin on päässyt solulle. Ja se huomaa, että se alkaa halkeilemaan pikkuhiljaa ja sitten se alkaa menettää muotonsa, se alkaa leviään semmoiseksi pannukakuksi tonne sivulle. Sitten se rupeaa olemaan vaihtokuntoinen. Rasvat renkaan sisään ja työnnetään solu sinne. Ja mä yleensä vielä tuolla solurasvalla niin rasvaan myös nämä palakkeen reunat, niin se menee huomattavasti mukavammin sinne vanteelle, kun siinä on kunnolla liukkautta. Pattalla painaa tuohon ja pukkaa solu sen aluillensa, niin siitä se sitten lähtee menemään. No ei siinä vanha rengaslukon kohta ole, mä pyrin aina vaihtamaan se rengaslukon eri kohtaa, ettei tuu liian iso monttua yhdelle kohdalle. Sitten rasvaillaan solun pinta vielä siitä ja pohjalla siellä onkin jo rasvat, niin se sitten mukavasti leviää sinne koko alalle, kun rengas pyörii. Eri kohta tosta kuin aiemmalla kerralla ja pyyhkästään vähän solurasvaa pois ja me pukataan se suoraan tästä näin. Nyt meillä jää silloin oikea pyörimissuunta siihen. Sitten haetaan tuolta rengaslukon kohta tonne alemman palkeen alle. Ja vähän rytkästään sitä siihen, että se lähtee aluillensa ja sitten näillä kuperilla päillä niin haetaan tuolta molemmilta reunoilta ja lähdetään kääntää. Noin. Nähdään, että se osittain jo siellä on. Ja sitten työnnetään tonne rauta ja tässä nyt on vähän tyylivapaa, mutta miten siihen eniten voimaa saa, niin silleen se kannattaa vääntää. Nyt se jo putoskin tonne itsestään koko matkalta ja täällä tuntuu käälkoittaa, niin rengaslukko on se toisen palkeen takana ja rengaslukko pitäisi liikkua tuossa sitten raudalla pukkaamalla. Sitten pistää lukko tuohon kohdalle. Kaapataan tuolta paljet tonne lukkoon alle ja sitten ei muuta kuin lähdetään kääntelemään tätä ylemmän palkeen puolta. Ja tässäkin niin pikkuhiljaa kerrallaan rauhakseen ja se loppu kun se kiristyy, niin se ei ole tekemätön paikka, vaikka se siltä saattaa tuntuakin. Sitten vaan rautaa tonne vastapuolelle painamaan tai sitten ottaa tuon lukon auki ja kääntää tuolla lusikalla ja painaa kainalossa sitä. Tyylejä on monia. Tämähän on suunniteltu semmoselle lörpölle renkaalle ja missä ei ole mitään piikkejä painamassa, niin semmoisen kanssahan ei ole ongelmaa, niin kuin niissä hienossa Rapakonda-videoissa on. Siellä ei näytetäkään tätä todellisuutta
mitä se sitten on näiden piikkirenkaiden kanssa. Toki en tiedä. Siellä missä tää on kehitetty, niin ei varmaan ajeta piikkirenkailla. Ja nyt nähdään, että se alkaa kiristymään tuolta aika lailla tuo, niin sitä ei voi enää väkisi kääntää. Nyt meidän tarvitsisi saada sitten tänne näin niin vastinerauta, joka pitää sen alhaalla ton palkeen tai vaikka 2 kappaletta. Niin näin kun tää painaa, niin se antaa tälle tilaa, kun se puottaa tätä paljetta alemmaksi, niin tonne loppupuolelle tulee lisää tilaa antaa sen renkaan venyä, koska vanne kapenee tonne keskikohtaa kohti. Tuntuu heti huomattavasti kevyemmältä kääntää. Toisella raalla vähän takaisin, toisella raalla viereen ja tätä sitten vaan jatketaan loppua kohti. Noin. Ja sitten tää ihan viimeinen kohta, niin pikkusen pyöräyttää tosta, sen saa tuohon kohillensa. Sitten työnnättää tonne sisään tuota lukkoa ja painaa sen tuolla lusikalla. Ja siinä meillä on rengas nyt vaihdettuna. Ja sitten vielä mikä tarkistetaan, niin että tämä lukon kohta, että se lukko on siinä napakasti ja molemmin puolin on toi renkaan runkoraita on kiinni tuossa vanteessa. Koska jos ei se ole, jos on jommalta kummalta puolta pullottaa, niin silloin rengaslukko ei sido tähän vanteeseen tätä päällyskumia. Sitten putsaillaan rasvat siitä pois ja kiristellään rengaslukko ja avot. No niin, se oli semmoista sitten tällä kertaa. Toivottavasti opit jotain ja jotain jää tipsejä mieleen tuosta renkaanvaihdosta ja pistähän yläpeukkua videolle, jos video oli hyvä ja niin tilaa kanava ja semmoista kaikkea muuta mukavaa ja mitä nyt keksitkään. Jätä kommenttia. Ei muuta kuin me nähdään ensi videon parissa. Se on moro.